Voisiko Vesa auttaa? Mitä? Visi. Tässä 1918 huhtikuussa punaiset telotti 45 viatonta siviiliä. Ruumiit heitettiin Kymin jokeen. En tiedä kuinka moni niistä on löytynyt. Mukana muun muassa Kymitehtaiden johtaja ja muuta. Mikä on tuo valkoinen massa? Tunsin sen ja tunnen edelleen niskan täällä oikealla puolella. Ja Voisiko Vesa auttaa? Mitä? Visi. Tässä 1918 huhtikuussa punaiset telotti 45 viatonta siviiliä. Ruumiit heitettiin Kymin jokeen. En tiedä kuinka moni niistä on löytynyt. Mukana muun muassa Kymitehtaiden johtaja ja muuta. Mikä on tuo valkoinen massa? tunsin sen ja tunnen edelleen niskan täällä oikealla puolella. Ja